Huomenta kaikille. Oli ihana kuulla noita teidän esityksiä, jotenkin koko ajan pystyi niin kuin olemaan samaa mieltä ja jotenkin se vahvisti sitä, mitä minäkin teille kerron. Eli olen Viitalan ja Oulun aluekoordinaattori. Toimin oikeastaan vain ainoastaan Oulun alueella, mutta Pohjois-Pohjanmaalla meidän hankkeessa sitten tämä kokonaisuus on otettu haltuun niin sanotulla hykyprosessilla, eli hyvinvoiva kasvuyhteisö. Ja oma sydän sykkii näille asioille tosi paljon. Olen toiminut koulukuraattorina 10 vuotta ja sitä ennen 10 vuotta lastensuojelussa, niin nämä jotenkin yhdistää molemmat asiat nyt myös tämä meidän hyky. Ja tämä hyky on, mä puhun lyhenteellä, kun mun on varmaan helpompi puhua tällä lyhenteellä koko ajan, vaikka pitäisi varmaan välttää lapea ja hykyä ja näitä käyttämästä, mutta tämä kokonaisuus on otettu kunnissa käyttöön sen perusteella, että mitä se kunta on tarvinnut. Se on lähdetty rakentamaan jokaiseen kuntaan omasta niin kuin lähtökohdasta. Ja Oulu esimerkiksi ei lähtenyt hykyyn muuten kuin tämän johtamisen osuuden kautta. Ja siitä haluan kertoa muutaman sanan, että miksi näin. Eli kastehankkeen aikana jo Oulussa lähdettiin kehittämään hyvinvointikoulua. Silloin otettiin 2 pilottikoulua ja lähdettiin katsomaan, että tarvetta on nyt tälle yhteistyölle koulun ja sitten hyvinvointipalveluiden kanssa. Oulussa luvut oli aika isot, pahoinvoinnin luvut, ja lähdettiin yhdessä miettimään, että miten pahoinvoinnin luvut saadaan kääntymään sinne hyvinvointitiedoksi lasten ja perheiden osalta. Olin itse mukana jonkun verran silloin kastehankkeen aikana tässä, mutta enemmän olin sitten siinä oppilas- ja opiskelijahuollon kehittämisessä. Näitä mittareita on jotenkin tähän diaan, tämä on näitä alkuperäisiä diaan, niin kerrottu enemmän näitä pahoinvointimittareita, mutta nyt on lähdetty etsimään myös sitä, että miten sitä hyvinvointitietoa saadaan esille ja millä tavalla ne lapset ja perheet kokee itse sen tilanteen. Jotenkin tästä ollaan menty jo askeleita eteenpäinkin. Ja tietenkin silloin alussa hyvinvointikoulun ajatuksena oli se, että miten lasten tukeminen siellä omassa kehitysympäristössä olisi mahdollista. Että miten se tuki ja apu saataisiin sinne paikan päälle. Että jotenkin ihan samaa kuin tässä Leneessä, että tuodaan ne palvelut sinne lähelle lasten ja perhettä. Ja tietenkin se, että me saataisiin käännettyä ne meidän palvelut sinne ennaltaehkäisevälle puolelle ja jotenkin päästäisiin ajoissa mukaan ja päästäisiin tekemään niitä asioita, joita ne perheet tarvitsevat, joista he hyötyvät. Me ollaan Pohjois-Pohjanmaalla tietenkin, me ollaan hyvin LP, lapset puheeksi maailmassa mukana, ja koko meidän hankkeen taustalta löytyy se lapset puheeksi ideologia. Ja tietenkin myös silloin jo kastehankkeen aikana me lähdettiin kouluttamaan laajasti lapset puheeksi maailmaan toimijoita. Ja Oulussa esimerkiksi on otettu käyttöön, että tietyissä kohdissa LP-keskustelu tarjotaan perheille. Toki se on aina vapaaehtoinen. Mutta jotenkin mä oon itse LP-kouluttaja, ja tämä maailma, mikä sitten näyttäytyy niin kuin oman työn kautta, on se, että näissä kehitysympäristöissä hänen lapset ja perheet viettää aikaansa. Ja siellä se jotenkin se tuen tuleekin olla. Jotenkin myös ehkä semmoinen toisenlainen tapa koota verkostoja, että itse silloin kun olen aloittanut sosiaalityöntekijänä, niin olen ollut kouluilla palavereissa, jossa on ollut valtavasti ihmisiä ja ollut edustamassa siellä yhtä näkökulmaa, eli sitä lastensuojelua. Mutta jotenkin tässä tuodaan ne palvelut sinne mahdollisimman lähelle lasta ja perhettä, ja että siellä on ne toimijat, jotka oikeasti pystyvät sitä perhettä auttamaan. Ja tämähän on ollut hirveän helppoa työtä, kun oppilas- ja opiskeluhuoltolaki tukee kaikkea tätä. Ja tietenkin se, että me ottaisiin myös sitten mukaan ne perheen verkostot. Ja kuten joku edellisistä puhujista sanoikin, että meillä on pitkä matka vielä siinä, että me oikeasti pystytään hyödyntämään ne perheiden omien verkostojen voimavarat. Tällä hetkellä Oulun kaikki koulut on hyvinvointikouluja ja puhutaan tämmöistä laatuleimoista, eli nämä asiat pitäisi olla sitten jokaisella koululla käytössä. Ja varmasti meillä on vielä siinä niin Oulussakin tekemistä, että meillä on paljon yksiköitä ja meillä on myös päiväkoteja, paljon meillä on yksityisiä päiväkoteja paljon. Meillä on jonkun verran hyvinvointipäiväkoteja, mutta koulujen pitäisi tänä vuonna olla jo kaikkien.
Meillä on käytössä kokemuksellisen hyvinvointitiedon keruumenetelmä, mitä meillä yksi suunnittelija on kehittänyt, ja oletuksena on, että kaikki koulut käyttävät omalla syklillään sitten tätä hyvinvointitiedon keruuta, ja jossa laajasti kysellään oppilailta, perheiltä, opettajilta ja henkilökunnalta, että miten se hyvinvointi näyttäytyy juuri siinä teidän yksikössä. Ja tietenkin se, mä tiedolla johtamisesta on jotenkin tämän LAPE-aikana nyt siihen kovasti ihastunut, niin se, että se tieto tuodaan myös sinne opiskeluhuoltosuunnitelmiin. Eli että ne on aidosti oikeita työkaluja sinne arkeen. Se, että LP on käytössä, sen lisäksi, että tämä hyvinvointiverkosto löytää toisensa, se on edellytys sille, että hyvinvointikoulu toimii. Se, miten sitten meidän hankkeessa lähdettiin viemään eteenpäin tätä hykyä, on se, että taustalla oli koko hyvinvointikouluajattelu, mutta lähdettiin miettimään sitä, että miten kunnat, mitä joka ikinen kunta tarvitsee, mitä he haluaa tästä paketista ottaa ja millä tavalla me voidaan viedä sinne arkeen ne työntekijät. Vähän samalla ajatuksella kuin sanoitko sä, että sinne mennään sinne koululle ja ne palvelut löytyy sieltä läheltä lasta ja että tehdään yhdessä samaan suuntaista työtä. Ja kunnat lähti toteuttaa työpajoina näitä. On itse ehkä hankala kertoa muista. Olen itse osallistunut oppilas- ja opiskelijahuollon pajoihin sekä yksilökohtaisiin että yhteisöllisiin. Mutta että siellä välissä meni muitakin työpajoja. Ja se, mikä nousi todella tärkeäksi, oli sitten tämä, että huomioitiin myös sen henkilökunnan hyvinvointi. Eli että se nousi sieltä aika tärkeänä, se yhteensovittava johtaminen ja se, että otetaan huomioon myös, että sen opettajan ja varhaiskasvattajan ja sosiaalityöntekijän, psykologin, terveyden, kaikkien pitää voida hyvin, että jaksaa tehdä tämmöistä työtä siellä lasten, nuorten ja perheiden kanssa. Ja sen takia toi johtaminen nousikin aika merkittävän roolin hykyssä. Että miten kutsutaan yhteistyöhön ja miten se koulun rehtori ottaa haltuun sen koko muun sen palveluverkon ja avaa ovet sille työlle, mitä niin kuin muut ammattilaiset ja järjestöt ja perheet voi tulla tekemään sinne koululle. Musta Tuomo puhuu, meidät jo jättänyt muutosagentti puhuu hyvin siitä, että miten jokainen johtaja on myös hyvinvoinnin johtaja. Että jokainen työntekijä voi omalla toiminnallaan miettiä. Ei tarvitse lähteä tekemään toisten tehtäviä eikä toisen ammattiryhmän työtä, vaan että voi miettiä, että mitä minä voisin tehdä tässä asiassa toisin. Mitä minä voisin olla tukemassa tämän lapsen, tämän perheen hyvinvointia omalla toiminnallani. Ne voi olla tosi pieniä tekoja, mutta sille lapselle ja perheelle ihan älyttömän tärkeitä ja merkityksellisiä. Tässä on Raahen esimerkki, miten Raahe on lähtenyt aikatauluttamaan pajoja. Ja se, että sinne on mietitty joka ikiseen pajaan se, että ketkä osallistuu. Ja sen työn pitää olla aina sen kunnan näköistä, eli kunnan hyvinvointistrategioiden mukaista, ja sieltä tulee ne lähtökohdat sille työlle. Että ei niin, että me LAPEsta olisi tultu sanomaan, että nämä on ne teidän kunnan, mutta että on lähdetty katsoa sieltä oman kunnan maaperästä, että mitä parasta, mistä me tarvitaan täällä. Mitä sitten me ajatellaan, että hykystä olisi hyötyä, miksi tämä on meidän helmi, on se, että ne alueen toimijat verkostoituvat, ne löytävät toisensa. Meillä Oulussa se tarkoittaa sitä, että meillä on 18 palvelukeskittymää, että siellä alueella ne ihmiset tietävät ja tuntevat toisensa nimeltä ja he on helppo ottaa yhteyttä ja että se työntekijä saa sen verkoston koottua sen perheen tarpeiden mukaisesti. Se, että se johtamisen rakenne tukee sitä monialaista toimijuutta ja jokaisella on paikkansa. Ja tietenkin se, että yhdessä tekeminen lisääntyy, yhdessä tekeminen sen koko perheen kanssa, että ei hoita yhtä lasta kerrallaan, vaan koko perhettä. Ja se, että ollaan liikenteessä ajoissa. Me tartutaan niihin asioihin, joista se perhe toivoo ja joka he ajattelevat, että tämä auttaa heitä, niin että me tartutaan niihin ja lähdetään miettimään, että miten me palvelujärjestelmänä vastataan siihen ja että me toimitaan siellä varhaiskasvatuksen ja koulu- ja oppilaitoksen pinnassa. Se suunta on selvästi se. Kiitos. Marke ihanasti näyttää mulle minuutteja ja nyt sillä ei ole kuin nolla jäljellä. Kiitos. Älä mene ihan vielä.
Ja oltiin muutama sekunti etuajassa. Ihana kuulla tästä ja meidän kasteajasta. Tämä on tuttu tämä hyvinvointikoulu ja tämä on jotenkin hirveän paljon vielä kehittynyt eteenpäin. Minusta kuulosti hirveän hienolta tämä, että lähdetään sitten joka kunnan omista tarpeista. Miten sä ajattelet, että onko se niin kuin jotenkin helpottanut sitä kuntien sitoutumista? Mun on varmaan hirveän hankala vastata se, kun toimin vaan Oulussa, mutta se, millä tavalla Hyky on lähetty, niin onhan se varmaan luonut pohjaa sille, että he saa määritellä, he on itse aktiivisina toimijoina siinä. Että mä tiedän, olisiko se onnistunutkaan muuten kuin, että kuntien tarpeesta lähtien. Ja ainakin itse yhteisöllisen oppilashuollon päivistä niin jotenkin voi sanoa, että miten he ovat niin kuin sit lähteneet yhdessä tekemään. Ja ne on ollut semmoista... Siellä on herännyt semmoinen hyvä pöhinä siihen, että tämä on meidän kaikkien yhteinen asia. Ei tämä ollutkaan niin, että oli yhden rehtorin tai kuraattorin tehtävä hoitaa. Että se on ollut mahtavaa. Hienoa ja kuulostaa, että te todella sitä opiskeluhuoltolain ideaa, sitä yhteisöllisestä opiskeluhuollosta olette nyt viemässä eteenpäin. Ja kiva, että sä näet, että se lakikin tukee tätä työtä. Kiitos paljon.